Joo, sano rengit päissä, eikä ne paljon muuta puhunutkaan, ettei tuu liikaa luvattu. Sehän olisi tuota pikkulauantaa iltapäin. 16.40 paikallisi tuo Ylitornio aika vyöhykkeellä. Tässä on menossa tuota Korpilompoloa kohti, ja oi saatana, tähän tuli henkilövaunu vasta. Henkilövaunu vasta. Sen verran pahimmalle vaaleat, että ei tuota valot vielä kajausta mutkan takkaan. Niin tuota Korpilompoloa kohti on menossa ja koivuja hakijat tuosta ja vie piitteon ja piitteossa on sitten tuota tuohon nosturi uusi sähköboksi. Se on se joka myypi niitä Ulsbergin osia, niin se on tuossa Sellefteon alapuolella siinä, onko se Puureova, mikä se on se alue kylää, niin tuota. Semmonen kuin Lefappi, se tuota, se tekee päällivarusteita ja sitten semmoisia premium-luokan puukärryjä, että se muutamia kärryjä vuodessa kassaalle siinä tallissa ja tekee. Ne on ihan huippukärryjä. Niin. Se oli tullut se koko se niinku koko boksi se tulee vai minä siltä kun sen kanne otan vai niin tuota. Eilettään sinne Lefappiin ja se oli sitten tuota tänään vissiin käynyt sinne joku paikallinen automies. Oli ilmeisesti käynyt sinne ja se oli aikanut ottaa matkaan, kun se oli kysynyt se verstaa ukko, että onko piitte on mennään, niin sanotaan, että kyllä sitä on, että he menneet iltapäivällä, niin se nyt tunti sitten on kuulemma vienyt sen tuon mittakopille sen boksin, niin saapi sen siltä matkaan, kunhan minä iltayöstä sinne kerkiin. Toivottavasti ne muistaa ne mittakukot, vaan ottaa laittaa sen näköiselle sinne, että ennen kuin ne laittaa luukun kiinni, kun se henkilökunta häipyy aikaisemmin. Saapi sen matkaa siinä. Ja kun ei vissiin tuolta meidän perältä muita ollut menossa piittässä käymään, niin se oli itselle lähettävä. Monesti ollaan tuotu ihan muillekin auto oli ollut tuota tavaraa sieltä just jos samalla oli jostain etelästä päin, jos on tullut varaossia tulossa, niin ne on siihen jättänyt, siihen on vaakaosia on ottanut matkaan ja sähköohjattu nosturin joustikkeja on ottanut matkaan ja tuonut tuohon meidän kylälle niitä tai sitten vienyt tuonne Kaaliksiin mittakopille siirtänyt vain tuota paikasta toiseen niitä. Sillä aina kun lukee tuu lähemmin. Nyt on vähän nuoskempi keli, ei oo niin 3-4 astetta on pakkasta. Ja se oli tuolla rannikolla, niin sentin verran ainakin pölläyttänyt lunta ihan lyhyen ajan sisällä. Ei vielä aiheuta minkäännäköisiä toimenpiteitä. Täällähän sitä on, kuten kuvasta näkyy, niin ihan auravallia. Ei tälle mitään älyttömiä määriä ole, mutta on tuossa varmaan 15 senttiä, 20 senttiä
metässä tuota lunta. Kohtaista tuota aletaan lähestymään tuota pelipaikkaa. Ja täällä on muuttunut tuo kuljetusohi erilaiseksi näkki. Ei se nyt ole tuo käytössä, mutta tuota. Onkohan se tuolla tuo seuranta? Ei, kun se on joku kuvakaappi. Tähän tiesi näistä on tuo menee talon pihaan ja nämä katse on ilmeisesti. Nämä katse on ilmeisesti. Miksi tämä ei tuota. Miksi se oli tuommoinen tuo kuvattu? Joo, kyllä se on oikea tie. Tämä ajetaan lenkkiin, tämä tie tulee tuolta. Ajoin jo ohi äskettäin siitä. Lingelnistä tuli edes tekstiviesti joku mikäli. Kirjoita, että olen menossa. Tämä tuu jatkuva seuranta pois. Annetaan olla tuolleen tuo kartta, niin näkee vähän tuota. Mä näkeehän täällä tietenkin miten on aikaisemmin ajettu, kun ei täällä nyt oo tuota muuta liikennettä ollut. Jaa, sieltä vissiin koneet ajettu pois. Vai onko noin jätetty ja jättäjäljetty? Sehän kyllä ne mahtaa on haettu pois. Oli melko mötelikkö tuosta väliltä. Tämä on vielä ihan valakosta viivatietä tuossa kartalla, mutta sitten se siinä on pätkä tuommoista katkoviivaa. Katkoviivatietä. Se kuulosti olevan, että ihan hiipimellä saavi mennä. Ei ole kerennyt vielä talavies alkaa ja polanne ei ole löysä. Joo, siellä oli taas näkyy tuota ituhipit tuota vallannut tehtaan portin ja oliko ne kiivennyt nosturini kuulemma sinne. Mutta ei tunkeutunut tehasalueelle Kemiissä. On se kyllä saatana sakki. Näkyy Iltalehdessä lukevat, että siinä oli saksalaisia, tanskalaisia ja belgialaisia, minkä maalaisia siinä kaikkea ollut siinä porukassa. Ja aivan taatusti oli silloin maanantai-iltana sitä porukkaa, tuota, mitkä kuvasi tuolla Kaaliksissa tehtaalla. Minä voin tuota melko suurella varmuudella sanoa, että samaa kööriä oli. Ostetaan tuon kyynärnoja tuosta ylös. Ei häiritse tätä metsäajoa. Aivan takuulla oli samaa kööriä. Minä en kyllä itse tiedä oikeastaan, mitä minä tekisin, jos ne tuota minun eessäni tulisivat seisomaan ja toppaisivat. Et meni. en niinku uskalla luota mitään. Että laitetaan mitä tapahtuu. Oikaa, täällä on mahdoton puhuta.
Jaa, ne oli tuolla. Se on hyvän näköistä koivua. Niin on harvennuskoivu. Harvaa se nyt harvennuskoivu mitään hirveetä vänkkänää on. Jos vähänkään on... tekijä osannut painella nappia, niin se on mukava lastata, kun se on oikein pätkitty. Että ei ole sitä 3 metristä sumppua seassa. Pikkusen on tuossa... mulla on jäänyt, onpa siinä varraa tuossa pikkusen peruutella. Peruutella, vaan kylläpä se tuosta nousee kyllä ilman peruutellakin. Toisella lajalla sen verran tuota... Tuota. Sorkku. Tätä on tuo mikrovooni tuolta. Henkseli. Tää on ihan kuule huskovarna henkselit. Oli sen verran mehtämme fiilikset. Mehtään lähtö fiilikset tuota tänne. Varmaan se, vaikka piitte on joutuu lähtemään, vaan tietää, että saapi kuitenkin tuohon nosturiin se osaa nyt. Niin, ihan mielellään lähti. Kato, mulla oli pumput päällä sun puolta. Oi! Paninko minä rattaat alas tuosta kärjestä? No! Sehän vaimeesti ääntää nyt, kun on lunta tuossa. Joo, kun se mulla eilen täällä ton perään, niin se lenti mulla to... nappi. Huitsin Nevadaan, kun... tärräätin virrat siihen päälle. Pissataan, kun mulla pissatti niin mahaton jo tuolla. On mä kyllä siisti. Minkä näköinen tämä on, kun ottaa tuota kourallis. Kesällä vein kerran minä. Alaikukessa, mistä minä olen tämmöistä harvennuskoivua se justiinsa oli. Oli mahtava ilma. Hiplaamalla hiplasi. No. Hiplaamalla hiplasi sen kuorma. Ei varmaan yhtä puuta ollut tolopasta irti eikä kierrossa. Purkumieskin tuota sanoo, että hän ei kyllä muista, että onko ikinä tämän näköistä kuormaa saanut porukka. Käsinkö sinä olet ne lastan? Nämä on semmoisia, näistä ei kyllä varmasti painoja saa. Nyt on vaan, että kun tää nosturi päällä mennä, en uskalla tuota alkaa jättämään nosturia tuohon välille, kun tuota... Jos se sattuu jostain kumman syystä olematta, se ei se... kansi olekaan semmonen, että se just passaa tuohon suoraan, että jos se on joku muuttunut versio, niin... Niin. Eipähän ole sitten sähköttömänä tuolla jossa kaaliksi ja piitte on välillä tuolla. Eikö kaaliksi ja luuleja on välillä tankkipaikan pihalla, kun ei saa sähkö ja nosturi. Tää sähkötä minä saan nosturi, mutta en saa ohjausvirtoja. Tyvinen tonne laittaa, niin ei nouse tuota taivaisiin. Oho, miten se tuo tuonne käy?
No. Nyt se lentää toiselle puolelle, kun se tuosta ampuu itsensä irti. Pakko oli vähän niinku keskelle pinnaa aijaa, kun tässä on tämmönen pyramiidipino. Se koko ajan kulkee vähän niinkö jäljessä tämän laita, tämän takalaita. Vaikka minä siihen olen vaikka miten laittanut takaa tyvisiä. Saisiko tuosta semmosen nätin kolokkaat kourallisen, että niitä saa pitää. Ristirohkelissa tuolla alla lapu, otetaanpa sekin sieltä matkaan. Joko se sitten lähtee? Ei lähde. No, nehän nousee pystyyn nuo puut. Miten ne tuolleen saatana töröttämään rupii? Kauhea. Onko se mukaan niin lyhyitä tuossa keskellä? Eikö ne ole niin... Niin oli siinä lyhyitä ja nämä oli sitten niin pitkiä tyvet vielä tuonne eteenpäin, niin ne oli niin tyhjän päällä, että se keikkasi taivaan. Ruliikat. Oi saatan. Tähän pyörähti. Pyörähti peltejä vasten. Siitä joo. Tämä ei varmaan ole semmosia. Tää minä uskallan saan 13 tonnin nippu. Tästä tullu. Tehtaavan navuutella. Ei juuri sen enempää näistä kylässä. Pitkä
Tai en lastailla tuon kärryyn. Mitä on tullut? No, otan noin sivua. No, ei oo tullut tuota. Minuun liittyviä jutskia. Olisiko siinä tuossa niinku näkyvissä semmosia, että ne menis tuota pohjapuuksi, kun näkki. Siitä yksi siinä näkki tuonne mutkapää olevaa, ei se haittaa mitään, kun se laitetaan eteenpäin. Eteenpäin. Noin. Noin. Silviisi niinkö sotamissussussussa tuntemattomassa. Ei sillä tarjota tulla. Se on kyllä hyvä tuo takana tuo apupankko, niin se tuota... Ei päästä tuolta takapäästä roikkumaan alaspäin tätä puita. Pitää se olla mutkainen puu, että se menee tuolta sillä taipuu rungon välillä. Muistakaapa tämä, kun minä olen sanonut sen, vaan minä kohta. Takanipun valmiiksi saatua, niin olen oikomassa takavalopalakkia. Menkää vaikka 10 minuuttia tuon pohjan teossa, mutta kohan se on hyvää. Pystyy niinkä... Pystyy alkaa taas hengittää. No heti kättelyssä näitä etutyviisiä tuohon, niin näkyy niin hyvä kourallinen olevan. Kuitenkin tuota, niin mä otan takatyviisiä tuossa pinossa. Meneepä koura kiinni, nyt joku vimpa siellä välissä. Saatko tätä lyöntyä tuota tasalle? Perkeleen koukkupää oli jo tuolla kiinni. No. Ojetkaa nyt. Ei, se on aina joku tommonen metrin mittainen pätkä sitten tuolla, justiinsa tuolla.
jos et pihtiotteella ota sitä tuota, pinsettiotteella, niin varmasti aina kääntyy ja vääntyy. Aukasta ja käännetään tuonne. Joo, kun minä aina maanantain videolla vähän itselle vitsillä sanomme, että pitäisikö tehdä tuota. Tehdä koko viikon mittainen maratoni. Näihin videojen suhteen, että nyt joka vuorosta niin kuvaa tuota, joka päivälle laitan video. Niin. Aamulla kun heräsin, niin heti ensimmäisenä, että perkele sä nyt alkaa tuota editoimaan. Tuntui ja jäi jotenkin selkärankkaa semmoinen, että kun tuli ääneen sanottu, niin tehdään nyt tämä viikko tällä. No, eikö se tarttunut leukoon? Elää tartuttanut näistä kokonaan kiinni. Ei, se on kyllä varmaan joka kohdallisessa niin joku roikku. Tipahan nyt sit. Kevehiä koivu. Joo. Kutakunis suorassa, ei näitä että alkaa sen isommin tuota patupassin kanssa laittelee. Täytyy tuosta ottaa vähän ylempään. Niin tuota. No. Saa semmonen putki kouralli. Tää vähän riippuu puuminkalaista, mutta riippuu tietenkin miten se ottaa tuota. Ottaa, jos tälleen paat leuvan auki ja tälleen laitat pohjaan myöten sen kiinni, niin se on semmonen, että sieltä tippuu varmasti kaikki tuolta pohjalta pois, vaan kun koura kun auki, niin minä aina laitan vähän niinkö jo kiinni tuolta, että ne menee nuo leuvat tuonne tavallaan alle, että se tuo pohja on kuitenkin kiinni tuolta. Ja näillähän ei mitään voi näille roikkujille. Pikkusen kohottaa tuossa ennen kuin ne menee kiinni nuo leuat.
aika fantsuja kourallisia tullut. Sehän on miten itse kukainenkin on tottunut lastaamaan. Ei se tule se paras kourallinen, että on kokonaan koura auki. Siinä on yksi numero puutuussa, mutta siinä kyllä melko hyvästi noita numeroita. Etunippuun ei tarvi niitä olla. Niin näin pitää tietenkin, nyt se vähän helpottaa, kun niitä ei tarvitse enää joka nipusta kaivaa esille, että ne riittää. Yhdessä nipussa on se numero vaan, jos se on yhtä tullut. Yhtä erää, kun ennen kuin se oli joka nipusta piti kaivella se numeron näköiselle, niin kyllähän se oli täältä jotenkin piitteo ajot, niin 300 kilometriä kun vajit tuolla lumipäläkässä vaikka, niin oli ihan se kahtelussa takanivusta, jos et lastatessa jo laittanut ihan sillä, että tarkoituksella kääntänyt numeroputo vaikka johon niin kuskin puolen reunaan tuon puoleen väliin toloppaan. Sillä ne löytyi tietenkin, kun ajatuksen kanssa laittanut. Sitten kävi viemässä, että joku toinen oli tehnyt kuorma, että ei varmaan ole ajatuksella, kun se on vaan laitettu. Niin alappa pyyhkimään koko nippu puhtaaksi, 20 senttiä joka puun päässä on lunta. Etunippu se kuitenkin pysyy kutakuinkin puhtaan, että pitää se melkoinen keli olla, että etunippuun tarttuu luun. Tuohan se tietenkin, jos suolataan teitä, niin pikku pakkanen sattuu olemaan, niin sitten se tarttuu tuota se suola tuohon. Suolavesi tuohon etunippuun, niin ne on sitten semmoisen jääpatjan alla ne numerot siellä. Pitää rapsuttaa tuota. Puhtaaks. Ei se live-homma, niin tää kahto kyllä kaiken järjen mukaan pitää perjantai-iltana tuota, jos ottais semmosen saunan lämmitys liveen. Aloittais hyvissä ajoin. Pikkusen jos märkyliä ottais siinä samalla, niin kuin Kokko sanoo videolta. Tai ei aina sano, mutta silloin jos se on vähän ottanut, märkyliä ottanut. Käykähän kahtomassa koko videota, ketkä ei ole kuulleet tai kahtoneet tuota rahtivideota. Sillä on myös mukavan kuulosta raatti. Elikkä siis ihan vain Kokko kirjoittaa YouTubeen, niin se, minä luulen, että se KOK, kun kirjoitatte, niin se tulee jo ensimmäisenä hakuun vaihtoehdossa. Se on kuitenkin alkaa olla 10 000 tilaa ja tubettajat. Niin on varmaan haettu joskus sitä nimeä, niin tulee aika hyvin YouTubessa näkyviin. Oli tarjous perjantaina, jos ei tuota mitään hälyttävää tapahdu, niin minä menen perjantaina tuohon hallille ja minä kaikki kärrystäni vähän rattaita.
rattaat tuota ristiin tuosta, kun alkaa tuota... Mikähän vettäkö siltä tulee tuon? Kumpi sieltä oikealta reilta saa kääntäin? Niin se missä on, kun levitiin lunta. Kooran letkut on tällä puolella niin yletintä ja sitten sylinterin letkut on tuolla puolella ja sitten rotaattorin letkut on tuolla puolella. No pikkusen kostea on tuossa, se oli eilettään tuota Johani hipassu puun päähän, oli kääntäjältä nippa pyörähtänyt auki, niin siksi on vähän öljyisen näköinen tuo rotaattori. Oho, minne se tarttu kiinni? Vähän öljyinen tuo. Oliko se, että viimeistä kourullista oli ottanut jostain, niin se oli tarttunut johon puun päähän kiinni. Se pyöräyttänyt niin vähän aaki. Ei tuota mikään katastrofi kuitenkaan. Niitähän sattuu ja tapahtuu. Niitähän saattaa aueta jo tuonne, kun laittaa servien nivun välin kouran. Siinäkin joskus tuota pyörähellä noita kääntäjän letkuja auki. Ei mene huolimattomuuden piikkiin, kun se on. Se vain saattaa sattua. No. Joku oksia se meni pois. Vielä se täältä painuu yhtä. Pitääkö ne vielä panna siihen vähän? Pannaan väriksi, että se näyttää sitä även näköiseltä, kun on perille päällä. Kato, että vaijalla on lähtenyt ajaa. Oliko siellä joku vimpa terrätti tietysti? Katsotaan nousee, kun se varmaan tänne. Ja solomu on kettingissä. No! Miten se tuolleen rupesi pomppi? Semmo. Mennäänpä nakkelen tämän loppuun, niin katsellaan mä tuossa kohan lähden ajelemaan. No joo. Nyt mä ne on kartut kyyvissä. Että ihan kaiken varalta, niin tota... Sen verran pukataan vauhti, että se tota... Pukataan vauhtia, kun perrutta, että saapi vauhtia, kun... Että se ei oo niinkö... Veossa, kun lähtee tuohon, että saapi vähän niinkö tasakaasulla nousta. Tässä oli kuulemma vähän tuota... kurvia ja sun muuta. Anteeksi, jos kuulostaa vähän hengästyneeltä, mutta
joudun juoksemaan puhelimen kartanomme länsisijasta. Piti tuonne puoleen nippuun sahata yksi vimpa poikki, niin niin rumaasti törsätti tuossa nipussa. Tien puolella vielä oli, niin minä sahali sitä pois. Minä tietää tämän 130 kiloinen kotletti. Niin se ottaa voimille, kun roikkuu toisen käjen varassa kettingistä ja sitten toisella sahaa. Minkälainen saatana tämä alina? Ei tullut katsottua, kun justi sen vilikasin tuonne peiliin. Katoin tuota kärriä, että miten se tulee. Oikaa! Oikaa! Mitä minä sanon lastatessa se tonni on? 13 tonnin nippu. No ei se kauas heittä. 27,9 tonnia. Kuormupaino. Siis kärryssä. Elikkä no siihen tulee silloin 13,5. Mitä siitä tulee? Eli vain 13,800. 13,850. Per nippu. Auttoon tuli justiinsa lakipaino. No nyt se tietysti näyttää väärin kuin ajatuksella. 28,2. Niin, mikä mulle jää mieleen, kun vähän kesken tuossa. Niin, se aloin sitä kokkoa höpöttämään, niin tuota. Se live-homma, niin. Varmaan siinä alakuillasta. Alakuillasta joskus. 6-7 on varmaan meikäläisen aika, eli 8 Suomen aika. Jospa se ei liian myöhä on. Sitten jos minä itse aloitan 7, kai 8, niin se on sitten se varmaan on myöhä kaikille. Mitähän tuossa oli kiiltävi? Mitä nuo oli? Missä ne? Tuossa. Mä oon satana, kun kääntäköhän punkki. Mikähän saatana on poikki mennyt? Puuttuuko niitä tästä? Ihan niinku on. Tämä ottaa ihan hanskat jätti. Hansikkat kätös. Saatana kaksi pinnapulttia. Oho, täällä oli tuollainen pätkä. Vei sitä pitkän aikaa, kun minä olen kokkeillut avaimella läpi. Ei ne pinnat, tässä on erilaiset, mutta ei ne tästä ole.
Joo, tässä on tuommoiset samanlaiset niinkö joskus aikaa taisi olla alukaarin tuossa lokasuojannissa rautus. Missä voi tuommoisia pultteja on? Onko tälle joku käynyt muu? Pitää katsoa WhatsAppista. Tässä on tosiaan erilaiset. Tässä on jäädämo isommat. Isommat nuo. Tuossa oli tuo mutteri 2. Mikä se on? Se on nelonen ollut. Tuossa taitaa olla... Onko se 2.7 tuo mutteri vai mikä se? Missä se voisi tuommoinen? Tällä autolla täällä on kuitenkin käyty tänne, mutta... Ihan näytti. Ne on jostain kovasta paikasta, kun ne mustia pultteja. Musta oli se jengaus. Ja se on kovaa pultti. Niin minä pistän. Ja aika tuoreelta on mennyt poikki, nämä ei ole edes ruosteessa vielä. Perskeles. Nääpä ollaan soittelemaan ja kyselemään. Katsellaanpa myöhemmin. Joo, siinäpä parikymmentä minuuttia tuli tuota ryömittyä ja ryöjättyä tuota ympäri autoa ja auton alla ja meinasin jo auton päällekin kävellä kahtelematta, mistä ne on ne pultit vaan. Ei niin aikansa, kun niitä tuossa kahteli ja pyöritteli, että mistä nämä voipi olla, niin tuommoinen flenssi mutteri kirkas, niin sehän on todennäköisesti aika vasta laitettu paikalle, niin sehän on lumikaahan tai lumiaaran, niin reikälevyn kiinnityspultithan ne on. Mikä muukas se on. Semmoisen ei tässä vehkeessä ei noin tuoreita pultteja oo, eikä noita muttereita, kromimuttereita. Sen verran monesti on läpi käynyt ja kontanut tämän vehkettä tiiä. Ja kärryssä ei ollut tosiaan siinä on. On tota, onko se 2.7 vai millähän ne on, ne menee semmoset sinkityt mutterit niin tuossa kuulakehässä ja sitten akselit kahtelin läpi ja siellä ei ollut tuon näköisiä ja pankot kävin läpi kaikki ja nosturitelineessä ei ole tuommosia saatana kun on penikoita tuossa. En minä ala keskellä kyllä taruja soittelemaan. Niin, siihen johtotulokseen se tultiin sitten, että tuota, auranpultit, teränpultit ne on. Kyllähän se säikäyttää aina tuommoinen, varsinkin kun siellä ei ketään muita käynyt kuin tämä auto vai niin tuota, mistä se vähän niin kuin karvotusta pystyy. Helvetti, onko se joku paikka löysäämässä. Eikä niitä olisi varmaan huomannutkaan päivänvalossa ajokaveri alatolle viesti, niin sanoi, että eihän ole kyllä nähnyt. Enää on loisti kuin timantit siellä, nyt kun pitkät valot päällä ajoi. Pisti heti siliin. Semmonen. Äsken tää on vähän lumia nakkeli, jotta hiutaleita leijaili tuossa. Semmonen. Sepä ois 200, mitä sitä tulee matkaa. Katon Google Mapsilla, kun se tässä ei tuota... Ite pitää tätä Google Mapsilla kahto kilometrit. Vetää sitä kahto asfaltitielle ja... Asfaltitiellä, jossa Google Mapsilla sitten...
Yle 222 kilometriä pinnalta tuli. Semmonen. Minäpä pallattautumaan tätä kalustoa. Alaan vähän rokettirollia kuuntelemaan tuossa. Niin. Katastellaan ja kuulostellaan tuossa myöhemmin. Niinpä sitä vaan aletaan lähestymään tuotantopaikkaa. 11 kilometriä on jäljelle. 3 tuntia on ajan jyrrytetty. Joo. Puhelimessa meni tuossa kirroillessa melkeinpä koko aika. Oli taas näitä 75 lirraajia tuossa E4:llä tai tässä E4:llä. Niin, siinähän sai varmaan joku 6A7 ohittaa ohituskastolla. Pitäis kyllä kaiken järjen mukaan kereitä ennen 10, kun 25 minuuttia on vielä aikaa, että tästä mennään montaa kilometriä tuolla. Minä jo varasin kusitauvon pijin tuolla, niin minä varasin jo 2020 purkuajan nyt tuuhun. Tai tein ilmoituksen. Koivua tulee 2020. Joo, tuolla oli tuolla E10-tii oli ihan hyvä ylikainnulta Överkaaleksesta tuohon Töörreen E4:lle, mutta siinä ei ollut vielä mitta. Kuurassahan se tietenkin oli ohut kuura. Sitä Töörestä kun lähti luuleita kohti ajamaan, mikä täällä ylikuttelee ja väläkyttelee. Luuleita kohti kun lähti ajamaan E4:sta sitten, niin siinä oli muutamia kohtia semmoisia lipakoita, että se ihan sutarivalo paloo kojen lauvassa välillä. Ja sitten muutama henkilöauto vittu mikä tää rataus tyhjentynyt peräkärin. Muutama takapotkuauto meni, yksi 74-kanttinen Volvo, niin se sitä Töörössä niin lähti minun perään. Ja se seuraavalla ohituskaistalla lähti ajo ohi ja tuli takaisin omalle kaistalle. Niin. Melkein oli, että kuski ovenkahvan näkyy, sen verran se kävi poikittaa siinä. Pikkusen tuli reilusti omalle kaistalle takaisin, niin se hilipasi tyhjiä. Olisiko siinä ollut vähän niin vataisen vauhtia, omat käjehti. Ja oli siinä muutama kohta isolla autolla kanssa tuntui, että se on semmonen lipakka vai ei se semmonen tappoliukas ollut. Vähän luirusi ja pitkään näkyy kumiin varsilamppu aina puolellaan tuolla peilissä. Sen verran se vähän luirasi. Tasa 8-2 tulla koko matka. Pois lukien tietenkin ne lirraajat. Vähän lyhyempiä valoja päällä. Ihmiset luulee, että sitä ei nelikaistaisella tiellä tarvitse lyhennellä lampuja. Välkommen till Piteå. Kiitoksia. Ei ole varmaan ensimmäinen kerta, kun sanon, että kiitoksia. Saa nähdä, pysyykö ne mittamiehet 10 asti siellä.
mittakopissa, vaan karkaako ne etuajassa. Mutta kun oli kerran sanonut, että kello 10 asti, kai ne silloin on. Joskus siinä kyllä on tuota, aikaisemmin ollut se pelti tai se panssari tuota, se kartini vejetty alas siihen mittaisiin, mihinkään vaan kirjautumassa, niin tuota, siihen, että ne joskus saattaa vähän aikaisemmin laittaa putiikin kiinni, mutta tuota, jospa ne ei nytkin oli kerran sanonut, siihen asti kova. Ja se oli kyllä puhe, että ne nostaa sitten kympiltä sen, tai kun laittavat kiinni, niin siihen johonkin näköiselle, tai ei näköiselle, mutta laittavat jonnekin siellä, niin saavi ottaa sen matkaa siihen. Mutta ei kuitenkaan, että se koko aikaa sinne ihmisten saatavilla on. Kuja se on liukas tuo ramppi. -3 on. Se joskus talavella, kun on kunnon pakkasia. Paljon rekkaliikennettä, niin tämä on kyllä vähän niinku pöljä, mutta tähän on tietysti vaan kustannuskysymys varmaan alkaa tekemään parempi tämä. Sissään tulo ramppi, kun ne menee junarataa tuossa, että se on niinku ihan junarattaa varten varmaan tuota pitää nyt tehdäkin tuommoinen tuohon. No tulee sieltä helvetti. No pitkät valotko sillä? No tuonne on nuo. Ei minä tiedä, oliko siinä semmoset ne itsestään kääntyvät valot vai ei, se on samaa ikäluokkaa oleva Audi kuin mullakin. Ei ole vielä ne, mitkä ne on hienolta nimeltä, onkaan ne lamput, mitkä kääntyy itsekseen, mitkä ärsyttää hyvin suunnattoman paljon. Ne tulee vastaan. Tämä on jännä, että tähän ei ole minkäännäköistä valaistusta laitettu tähän sisään ajotiehen, kun se on tuossa risteysalueella on. Tuikut. Kuinka pitkään se on tuo UK auki? Onko se öppettille? Ei, niin musta on tuo kyltti. Josta saa mittaa sille. Onkohan se puoleen yö vaan 10? Ei tullut koskaan ajatella. Harvoin on varma, ne voi sanoa kahden kuin yhdenkään sormissa voi sanoa ne kerran, kun on tuossa käynyt. Tää on niin huono istumaan noissa baareissa nykyään. Tää on kahvipaareissa, muut baarit kyllä niin tulee istuttaa vaan jos vaan mahdollista on. Ja kehtaa lähteä. Siitä otetaanpa tuota, eikö täällä ole merkitty, kun mulla on kaikkia näitä. Kaiken maailman kortteja täällä, kun täällä on Sundsvallin tehtaallekin kortteja. Ja missähän se on se? Helvetti, minne se on joutunut? Tuossa vittu väärinpäin on. Minä jo säikään. Minä jo luulin, että minne se on joutunut.
jollain koivun oksa tippu. Näillä lamanna sinä henkilö aato jo tuossa. Henkilöautoja! Oi kaat! Kuuskymmentä kolme ja seitsemän. No. Liikahta varvas. Joo, eipä se tuota onnistu tulla mittakovissa kuvatakaan, minä taas. Jos sieltä kuvannut, voi siellä näkyy herri henkilökuntaa olevan paikalla. Minä vaan ajelen ton kameran läpi. Kun tässä on kaahet kuopat. Tässäkö nyt heti välähtää nuo lamput. Pitkort rekisteri. No niin, se piti olla. No kun tuli lipenteri alas, niin ei tuota. Haikansa sili. Semmonen. Minäpä lähden käymään osioimassa tuolla kopissa. No niin, nyt ollaan tehasalueella. Pois. Hän heti pisti tuota. Heti pisti tuota kioskin kiinnittu. Mä en ole tuossa tauolle ja alkaa pitelemään sitäkin. Tauolle piti tehdä niin. Ei siinä paljon ole, mutta otetaan vähän sitten. Sen verran nuoska keli on. Kuin mahto siinä oletko? Ei tämä vuoja mistä. Ei. Jää kyllä kuulokkeet. Eikö nuo korvasuojaimet päästä? No, katsotaan ottamaan minkälainen meteli tästä tullut. Kääntöpäivän päältä vielä irtonaas. Telekassa on niin lujassa. Kuitenkin niin lujassa. Tarttuu lämmin sylinteri tuolla. Keree jää tuota lunta sitten. Hanaa kiinni ja päästetään paineet mäkeen. Noi. Sitten täältä puolen käydä kahtomassa sitä jääkä tänne. Jotta jäämöykkiä tuota ne. Monesti jääpi tuholla kaasua ja saa rai väliin. Kikkareit. Oi.
En käy tuota tankilla ennen kuin tuolla tuolla. Karsparissa. Mennään mä tähän laittaa. Ui kauhea mikä patti. Mennäänpä siihen tuon tauon pittu. Kuka helvetti on? Jaa, johtaja on soittunut, minäpä kysäisen mikä sillä. No joo, tuossa on ne. Ne. Pultit, mitkä löytyi sieltä mehtäautotieltä. Tämmönenhän loota siellä oli siellä. Siellä mitta-asema. Minä se jo aukasin yhden kerran, mutta minä vaihdasin sen kyllä pihalla. En alkanut vaihtamaan. Ei tämä ole tämän kummempi. Suojavaseliini tunnussa liittimissä ja tämä pohjahan on sitten vaan tämmönen, mutta tätä ei tarvi vaihtaa. Tätä pohjaa. Se tulee noista kiinni niin kuin siihen taustalevyyn. Tämä jääpi niin kuin reserviin nyt. Tämä, eli tämä vaan vaihdetaan. Tämä nappihan se mikä oli. On check. Semmon. Minäpä otan tuosta työkaluja matkaan. Vähän lamppua, niin lähden tuonne pihalle vaihtamaan. En jäänny tänne halliin, kun ei tänne nyt sovikkuun pyöräkone jätu. Mertsu on tuossa. Tuossa on muuten vepaasto. Meillä on yksi tuota vepaasto on, niin nyt tänä päivänä, kun se piti tulla, niin osaat. Täällä on niinku valmiiksi purettuna yksi mikä meni jo edellisestä nosturista. Eli onko tämä se palopesä ja tämä on sitten se. Tämä vissi on se mikä aiheuttaa sen, että se ei ala palaamaan. Minä en oikein tiedä mitä siihen tulee niinku matkassa. No nämä on nämä. Nämä ilmeisesti menee niinku vanhat, että se tulee niinku tämä ja ottaa tiivisteet matkassa. Semmonen pitää kahtoo, saapiko sitä kasattaa purettua mikä mulla on. Itse niin voisi tehdä siitä jonkun videon. No joo, minä pakahtelin tuosta lampun matkaan, lähtee laittamaan tuon paikalle. No niin. Nytpä sitä ollaan taas tuotantopaikalla. Olen tänne ottanut. Mulla taisi olla masentajahanskat täällä. Ei näpit jää. Minne minä ne laitan? Olihan ne mulla vastakeen, tai kun tankkailin. Tuossa. Ja samaan kätteen. Miten ne sattuukin aina samaan kätteen?
Onko tämä ei vielä saman käti? Ei, nyt ne on eri käti. Eri kätissä. Sä pitää muistaa kokkilasta, että se kans pellaatuu. Sydeemi, että ei tuu tuota päivähukilla, niin tuota ylläripylläri, missä se oli se rääkkä tuossa ja taskussa on tuo. Tämä. Virrat katkia, kun tämä aukasi tämän luukun. Tässä on tuota... Tuossa on niinkö, nämä katkaisee virrakulun. Ja nämä on pohjassa, niin silloin virta kulkee tuossa boksissa. Kun tuon kannen aukaset, niin se katkaisee automaattisesti tuon virran kulun tuolla. Mutta niitä ei tehnyt töpseli ottaa irti tuolta, niin sillähän se saapi tuolta. Sillähän se saapi virrat pois, kun nyt ei nappia ole. Olisiko se tietenkin varaa ollut aijattu pihavalo allekin. No, vaihdetaan nyt. Ei pitäis olla. Ei pitäis olla mennyt näkyy. Näkyy siinä mitään tässä kuhassa. Kellohan on 01.38, kun otin tuota leipälapun ulos tuolta. Saatana, mikä se juilin jalakka. Niin saa, tämä oli muuten viimeksikin, niin vähän visu tältä kantilta silloin. Jos muistatte, kun minä tuota tätä auvoa silloin, kun tämä alkoi värkkäämään. Tai kun se meni tuon nappirikki. No. Olla hennit pois. Nyt siitä sammuu virrat. Otetaan mä nuo pultit pois. Tippuuko se yksi pultti jonnekin? Tuu. Tätä nyt tippuuko molemmat. Tässä oli jotta pientä hapettumaa hommaa tässä nyt. Noi. Pannaan vähän siihen ja mennään tätä aitsan päälle seisomaan. Mä tuosta puhelin pois. Puhelin pois ja vähän lamppua reunemmas. Ehkä tää tulee näin päin. Keltainen, vihreä, oranssi. Tarvitsetko ne muuta? Sulakkeet on paikallaan. Sulakkeet on paikallaan siinä joo. Elikkä keltainen, vihreä. Minusta tässä on tässä vanhassa kannessa, niin siinä on tuosta pohjassa, kun tuossa on jenga tuossa keskellä. Siitä oli ilmeisesti... Ala
alkuperäisen omistajan toimesta, niin oli jengät punottu, kun se. Minä ihmettelin, tämä se on. Tämä keskimmäinen. Kasporissa oli sataman koivuja purkamassa. Yhtäkkiä heitti tuota alalohkopellaamasta, mitä nyt tapahtuu. Niin oli tuota jäätä tuolla välissä niin paljon, niin jäät repi johtonippua. Se nykäsi tämän töpseli irti. Näkyykö tässä mitta? Kun minä panin niin lähelle tuon kuvasuhteen. Mulla on tuossa puhelimessa tuo ruutu auki. Pitäisikö se olla tuo ruuvia kohtaan? No, lähdepä nyt. Entä tämä? No tässä ei on tätä saatana vaseliinia täällä. No siinä ne mahtaa pysyä niinku luonnollisessa järjestyksessä. Kuitenkin keltainen vihreä on reunasta. Sen verran jääkät on nuo kylmät, niin jospa ne pysyis sen akkajärjestyksessä. Siitä lenksutetaanpa tuo. Tulee nyt. Noin. Kato, noin, kato, pysyvät paikalla. Pysyvät paikalla. Aloitetaan tältä sisäänlaajasta. No nyt vittu, aloitko saatanan lamppu nyt vilikuttamaan justiin? No voi perkele. Se varoittelee, että kohta loppuu sähkö. Vai tässä nyt hirmu pitkään enää mene. Saisi. Saisi tuota paikalla. Miksi ei mene? Nyt se menee. Pitää olla niin. Miksi minä tämän pyöritin näin pitkälle ulos? Joo, se oli sama ottaa. Eikö sanonko minä jo? Aikaisemmin, että kun se oli sama ottaa kompletti tämä paketti tässä. Ei ollut kuin 300 ruunua oli hintaero. Tämä ilmeisesti on kalliimpi tämä. No tässähän ne kaikki on niin. Viisauvet vissiin tässä kannessa. En tuossa pohjassa ole juuri mitään. Pari johon paikkaa. Tämä ei tuohon itse asiassa tähän mene mitään muuta kuin virtaava ja maa. Tuollahan on nuo niin. Tyhjänä. Nyt se on kiinni. Taivutetaan vähän tuota johtoa, että se menee niinkö suorassa. Onkohan toi juuri pakko olla noin paljon tuota vaseliinia tuolla välissä? Tai tuota mitä tuo nyt onkaan suoja-ainetta?
No. Se on uusi, on aina uusi. Mihin se ottaa kiinni? No. Eikö se ottaa, kun se tuo ruuhi? Ruuhi ottaa vissiin sinne jengaan kiinni. Pitääkö ne pyörittää takaisin? Saisiko sitä saamaan? Ei sitä kun kääntää tietenkin. Tuleepa nyt pois sille. Tule. Siinähän se on keskellä. Sitä saa svantata. Saa suvan perääntymään. Katsotaanpa riittiin. No. Vittu. Voi video. No. Tiedä hakke vielä pihti. Sammutetaanpa tuo lamppu. Säästyy virrettä. Missä oli siviilipalvelusleikkurit? Sivaarit. Näillähän se saapi hyvin kiinni siitä. Pullin kannasta. Joo. No lopetapa nyt se viljuttaminen ja väläkyttä. Miksi se tämä ehdot? Haluat täältä tulla. Olisiko se nyt tarpeeksi tuota? Et täällä. Tämä tuo kortonkin käästä pois. Mikä siinä on, että se ei mene? Näin, sen pitäisi mennä. Onko se mukaan niin tarkka, että nyt se menisi. Sen pitäisi kaiken järjen mukaan kyllä mennä jengalle, kun sinä. Ei, ja tuo jengatus. Katsotaanpa lähteekö. Minkä se tekee? Vähän hankalaa päästä pyörittämään. Mikä siinä on, että se? Ei halua siihen asettaa. No saatana lyhyet nämä jauhot tässä. Saa ulospäin tätä. Helvetti. Miksi tämä ei mene? Se varmaan ottaa, se pitää saada tämä pultti kauan. Se on niin pinnassa tuossa tuo, kun se on ihan. No ei siinä, kun siinä ei ole jengä. Perkele rasvari nyt alako. Turruuttamaan siinä. Onnistuisiko tätä saa mitenkään?
Pakkohan tämä ulos pois tältä. Ei mä se tuosta onnistu. Onnistu. Nyt se niinku siihen asettuu. Mutta miksi se ei lähde tuota vetämään? Sitä ei semmoista vallaa oo, että se näyttäisi niinku kunnolla tuota. Koska mihinkä työmaa. Sormet on niin paksussa vaseliinissa tähän. Helvetti mikkä. Meisseli pysykkäri. No, mikä helvetti tässä on tässä meisseli? Ei, en minä ymmärrä miksi tämä. Perätyskin, jos minä painan tuota liitintä ja samalla pyöritän, nousisiko se siltä ylöspäin. Onhan se nyt siltä tullut vähän. No niin, perkeleen pitkiä nämä ruuhit. Nyt tässä on tullut vaikka kuin maa ulospäin. Painuuko se niinku yhtä syvemmälle? Laitos. Ei kun se mahtaa olla. Se ei siksi mene. Se on tuon liittimen sisässä tämä. Se on katkenut, kato täältä tämä jengän osa, niin molempien nujen sisässä. Tässä on ehjä tämä. Tuo keskiosa. Niin tuo keskiosa on nyt tuolla liittimen sisässä. Sillä se ei mene. Millähän piikillä sen kaivaa siltä pois? Puukolla lähti se siltä. Katsotaanpa nyt miten kävi. Läpäti vaan. Aina mä pysyn oikeassa järjestyksessä. Katsotaanpa nyt. Onko se tosi, että nämä on niin nihkeet? Tämähän menee paikalle. Mutta miksi nyt tuomin lopsotin? Nyt se meisseli. Katsotaan, miten nyt äijän. Pysykö se tuossa, että pystyisi pyörittämään? Onko että se emme halua mennä jengalle sinne? Menisi vissiin, kun se ei sorminkaan enää pyöri. Katsotaan, vettääkö se sitä? Lähtikö se vetämään? Kyllä se ainakin katoaa tuo pultti tuosta. Ugh.
No. Mikä se on tämä tässä helvetti tässä? Eikö tätä saa tästä rikki? Minä olen niin monta kertaa tämän kanssa tapellut, kun se on tuo helvetin rautatus. Hyvä meisseli tämmönen näppärän koko. Tuo perkele rauta aina haitalla. Nyt se menee, kato Tursu on oikein vaseliinin välistä. No nyt se sammuu se vali. Näpä käy hakkia toisella. No niin. Nyt on eri lamppu. No tämä tuota. Toiselle puolelle. Minä sen meisselin, jotenkin minä sen jonnekin hallin nurkkaan. Niin katsotaanpa miten tämä menee. Miten se tämä menee? Pikkusen on kiinni. Se on tuo satanan pelti tuossa ylhäällä. Vähän kiillaa tota meisseli. Noniin. Keltainen vihri. Eikö se niin mennyt? Eikö se niin mennyt? Nythän se ei muuta kuin tuota... Punua kasaan. No. Sitten kun on niin pahimmassa naftit nämä jaho. Miten miksi ne on laitettu mun tiukalle? Tämä on vähän tämmönen... Otti yksi. Kyllä. Joo, se vissiin otti tuo huoltovalopellaa. Näytti, että kaikki on kunnossa. Siitä virrat pois. No. Joo, kun se vähän säpsähti, tuossa oli se vissiin... Meni ne virtanastat siellä ensiksi. Rähti. No se selviää kohta, kun onko se nyt virta. Nyt se pelitteli. Ei panna ihan kokonaan vielä naalata arkkua kiinni. Lyhyemmä tämä. Rinkulamosse tuota käynti.
No. Happea sen verran, että se tuli. Mihin vene onkara? Katsotaan mitä se tekee. Joutuuko tämä vielä saatana naittamaan uudestaan? Elää huoli, syttysynkroni. Kooran pyöritys pellaa. Joo. Mitä vielä pitää kokkia? Kääntö. Taitto pellaa. Pellaako alalohko? Oh, helvetti. Pankot liikkuu. Entä tällöset? Minähän tämä yksittäisiin liikkeisiin vaikuta tuo, mutta tuota. Nosturisiirto pellaa. Siinäpä ne oli. Pitää käydä vielä tuota hytästä kokkelemassa. Tämä on semmonen laite, että tätä ei kannata niinkö jättää mihinkä. Varsinkaan keskellä yötä. Mihinkään rungon päälle. Se meneekö varmasti jääpi johonkin, kun se on vielä musta kaiken lisäksi. Kyllä tämä peli. Joo. Oho. Oho. Perkele, kun oli ne muovinastat siellä, niin meni siinä sitten. Aikaa tuhratessa vai eipä sitä kun ei hoksaa kaikki. Kaikkia heti kerralla. Semmoinen. Noniin, nyt on virtanappi, saapi puukon laittaa tuota sivulaatikkoa. Siitä pannaan nuo. No nyt se tippu kumijutska sinne. Elikkä nyt pannaan kiinni tuu. Missä se on se hylsä? Jatko kuusi ja kolo. Tuo on semmonen, että se muistaakseni katkaisee virran tuolta ylälohkolta, eli se lopettaa niin nosturin liikkeen. Tämä ei ole autosammutusnappi. Nosturin kopissa on se, millä sammuu auto. Tämä on tuota, sammuttaa nosturin liikkeet vain. Eli ottaa nämä pois käytöstä. Eli näihin ei tule nyt virtaa, eli millä laitetaan. Tuossa on kaakosääji, sitten on vivut. Niin se katkaisee näiltä virrat sitten. Ja tuo pitää olla ylhäällä. Se alkaa pelittelemään.
Noin pikku niin sanottu Mehtäkylän momentti, eli kierteeltä yli ja vartti takaisin. Ei tosi puhuis. Semmonen mukava, mukava rannemomentti. Tuolla tosiaan on kevyt metallipurreista, niin perkele lujia, että niitä ei saa auki. Semmonen oli se. CC Lemon Tree. Lamppumessi. Mä oon vaan siitä vielä työkaverille kuvaa, että hommat pelaa. No, herkeä kun sormet meni niin kohon, vaikka pikku pakkanen. Menee kohon. Semmonen oli tuota se Olsbergin tuota korjuuhomman. Niin niin. Ei mitään. Lakeaa punaiselle meni justiinsa patteri. Niin tuota, tilatkahan kanava ja tykkäilkää ja jakaakaan. Saahan tuota kehitettyä vähän tätä kanavan toimintaa ja vähän laadukkaampaa kamerakalustoa hommattua. Saahan vähän kuvapuoli niin jiiri. Ei mitään, minä alan keräämään kamppeet postista. Lähden himaan. Saunaan ja himaan. Tai kun himaan ja saunaan, tietenkin niin päin. Semmonen, ei mitään. Mukavaa kun katot. Katoppa seuraavakin videosta.